oikea syöttö. Siinä Tiivola täysin näin, mistä kiekko tulee. Nyt Tiivola uudestaan. Tämä tulee Lapoihin ja siirto viereen. Ja viivasta lähtee seuraava toimitusta. Tiivola koittaa saada jatkoa aikaan. Ei kuitenkaan onnistu. Liedes Mikko Petmanilta hyvä haltuunotto. Velipoika Ville. Ja sen jälkeen Mikko Petman laittaa kiekon sisään. Sieltä se lirahtaa Danil Tarasovin puikoista. Vähän näyttää, että kiekko karkaa, mutta se... Lok tulee apuihin. Viivaa syöttö. Nemetsekin laukaus. Ja nyt osuu ikävästi maalin edustalla Taimea. Tiedä minne osuu, mutta kipeää tekee sieltä. Taimi itsensä ylös kampea, mutta tässä syntyy 2-0 maali. Ja sen iskee Christian Poskisille. Ilman paineistaa Vainio Salmiolle. Salmio pieni jättö Vainiolle. Rekonen on myös vieressä ja Rekosen kautta kiekko Marttiselle. Sen jälkeen Rekonen alueelle sisään. Aleksi Rekonen suojaa pienestä kulmasta laukaus ja kiekko maaliin. Aleksi nyt kaatuu sitten Mikko Petman ja tuomari kova toissa päässä. Kivenmäki, Killinen, Killisen laukaus, Nemetsek blokkaa, Killinen uudestaan ja maalin edustalla on paikka. Peter Tiivola katkaisee pitkän maalittoman putkensa. Lähtevät alta ratkaisevalla hetkellä toiselta puolelta Glockin paikka ja Lukas Glock.